tässä Eeva-lehti vuodelta 1965 ja siinä on mun isoäiti kannessa. Mä joskus aikaisemmin kertonutkin, että mä löysin semmoisilta antiikkimarkkinoilta Pinon Eeva-lehtiä, vanhoja Eeva-lehtiä, ja mä tiesin, että jossain niissä on ollut mun isoäiti kannessa, niin mä selasin ja sattumalta siellä oli just se. Niin oli ihanaa saada tähän omaksi kappaleeksi. Täällä sisällä on vielä juttu mun isästä. Siellä näkyy mun isä ja hänen lapsuuden perheestään ja kodistaan. Oikeastaan nyt mitä enemmän ikää itselle tulee, niin huomaa miten paljon arvostaa kaikkia tämmöisiä muistoja isovanhemmista ja omista vanhemmistaankin, vaikka mun vanhemmat elää vielä, mutta mä haluan saada paljon heistä. Mä ostin esimerkiksi äidille semmoisen kirjan, mä en nyt muista, oliko se joku minun tarinani tai joku semmoinen, että siellä on jotain kysymyksiä ja äiti voi niitä täyttää, koska mua on jäänyt harmittamaan mun isovanhemmista, että mä en kysynyt niin paljon asioita, miten mä nyt haluaisin tietää. Mä haluaisin tietää paljon heidän elämästä ja mitä niiden nuoruudessa on ollut ja mitä kaikkea niille on tapahtunut, mitä mulla jäi kysymättä silloin. Silloin mä en osannut samalla lailla arvostaa heidän elämän viisautta kuin mitä mä nyt osaisin. Mä tykkään paljon kuvata ja mä oon kertonutkin, että kamera on monesti semmoinen mun turva, että jos mä meen johonkin sosiaalisiin tilanteisiin, mitä mä jännitän tai mitkä mua vähän niin kuin ahdistaakin, niin sit mä otan sen kameran, niin mä pystyn tavallaan sen avulla olemaan paljon rennompi, koska mä keskityn siihen kuvaamiseen enkä jännitä niitä tilanteita. Niin mulle on kertynyt aika paljon kuvia mun lapsista ja mä haluan tehdä heistä jokaisesta semmoisen oman valokuvakirjan, mihin mä voin kirjoittaa vähän niin kuin, mistä se kuva on otettu ja mitä me ollaan sillä siihen aikaan tehty ja mitä meillä on kuulunut. Ihan tämmöisiä arkisia asioita, että missä me asutaan ja mitä äiti tekee työksi ja mitä isi tekee työksi ja semmoisia, mihin ne voisit palata vuosien päästä. Ehkä se tarvii olla mikään syntymäpäiväjuhla, joku niin kuin juhlan aihe, vaan ihan sellaista arkista. Ja mä ostin nyt Venlalle jo tämmöisen oman kirjan, missä mä sitten voin hänelle laittaa. Täällä on tämmöisiä muovitaskuja ja sitten on ihan tämmöisiä tavallisia papereita. Ja täällä on kaikki, mä voin laittaa vaikka elokuvalippuja ja kaikkia semmoisia muistoja sinne, mitä me ollaan tehty elämästä. Niin mä aion koota sille tähän oman valokuvakirjan. Pojille mä teen vähän isommassa koossa, koska mä oon tilannut silloin aikoinaan heistä kuvia niin semmosena, että ne on ehkä, onko se nyt 10 senttiä kautta 30 senttiä vai 20 senttiä, 15 kautta 10 onkohan se. Mitään se perusvalokuvan koko, niin tää kirja olisi ollut liian pieni heille, mutta Venlasta mä en ole paljon tilannut vielä kuvia, mä oon oikeastaan melkein kaikki on digiversiona, niin mä ostin tämmösen pienen valokuvatulostimen, mistä mä voin suoraan puhelimesta tai kamerasta tulostaa tämmöisiä pieniä kuvia, mitä voi laittaa sitten tähän kirjaan. Mutta näissä ei ole mikään maailman paras kuvanlaatu, mutta silleen, että kuitenkin niistä näkee, niin kuin, mitä tapahtuu. Niin, pääsen kokoamaan Venlalle tämmöistä muistojen kirjaa. Mä en ajatellut edes kauhean paljon kirjoittaa tänne, että enemmänkin niin, että se on niin kuin kuvakirja, mutta niissä voi olla aina muutama sana sitten jotain kertoa jostain asioista, mitä siihen aikaan just on tapahtunut. Ja mä ajattelin, että kun täällä on takana tämmönen tää muovitasku, niin sitten tänne mä aion myös säästää sen ajan, mitä Venlalla esimerkiksi, kun sen lempikarkki on semmoinen pihla- ja kettukarkki, niin semmoisen karkkipaperin, että millainen on ollut silloin ja jotain semmoisia pieniä, että ne kauhean paljon mahu. Mutta ehkä jotain myös kukkiakin, mitä on kasvanut paljon nyt silloin, kun se on ollut lapsi. Koska kasvillisuuskin muuttuu koko ajan, niin muista ainakin, niin kuin mun lapsuudesta muistan kaikki ne kissankellot, ja niitä oli paljon peltojen reunalla ja tommosia. Nyt te lupinit on sitä aika paljon vallattanut, noi peltojen reunat, mutta niin haluan laittaa Venlallekin jotain sellaisia, mitä silloin on ollut, kun hän on ollut pieni. Mä haluan
sydämeni pohjasta kiittää teitä. Meni 20 000 tilaaja rikki ja mä olin ihan, että mikä mulla vai? Mä en voi uskoa, että on totta, että 20 000, se on mulle ihan hirveän iso määrä. Ja teitä on tullut paljon sinne uusia viime päivinä. Kiitos. Kiitos ne kaikki, joka ikinen tilaus merkitsee mulle tosi paljon.